tähdet syttyy loistamaan. Vesi musta laitureihin loiskua. Taas vartoa satamassa kulkija yön riemut ottaa, poika ottaja. Tule myötä, tähdet syttyy tuikkimaan. Tule myötä, soitto herää pauhamaan. Taas laulu raikuu, viinimaljat kuohua. Taas kotkan ruusu ottaa poimia. Ken lähtee seurakseni tanssimaan? Kai hetken lohtuu, pikarista sallitaan. Jos lemmen tahdon sulle lahjoittaa, saat kotkan ruusun hetkeks omistaa. Tänä yönä onni suosi rohkeaa. Tänä yönä lempi tarjoo hekkuaan. Tänä yönä hurmaa, huulet antaa kuumintaan. Hän kotkan ruusu puhkee kukkimaan. Ei vältä kohtaloaan rohkeinkaan. Oot kohtaloin mulle poikaa kaukomaan. Tule myötä, kapakassa tanssitaan. Tule myötä poikaa kotkan satamaan.